olit silloin vloggailupäivä. Sitten on kerrankin kunnon kautta. Kotoloma. Tänään on tosiaan taksvartipäivä, jonka takia täällä paljon ketään koulussa. Lapsi. Koulun gourmet. Tarkenna. Juu, tää on Mark 2 vaan, ei 3. Ja nyt mulla on vlogailupäivä, kun ne on vähän jäänyt ja videoita ei vähän aikaa tullut. Täällä on setupit jo valmiina. Kyllä täällä ikin setupit valmiina, kun mä tuun paikalle. Täällä on kyllä isoja yllätyksiä tulossa. Vaan kaikki. Tommonenkin ilmestynyt viime näkemästä. Mitä tää Batmanin on siirrynyt tänne? Täällä on pimeä. Ai se käärme on täällä jo. Tää laatikko kun sitten muutut pääs oppimaan. Aika miellyttävä. Täällä on 3 käynyt Siilinjärvellä ja kaikki on muualassa. Pääsiäismestä on kyseessä. Se on jännä meidän tää. Nyt mä en kiroile enää yhtään. A few moments later. No tää leikaantuu. Mitä? Aina syö. Mitä? Osu verkkoon! Ei tuolla. Osu verkkoon. No niin, alkaa. Ruppee ottamaan nurmiarve. Ei, kato, mulle pisti. Ei osannut. Ei toi, miten toi olisi ollut sulle piste? Senkin pelle on tuossa. Mikä tuo? 4-4. 10-4. Paineen alla tulee timanttiin. Niin. 13-11. Joo. Herranen aika! Ja se on ei ole ylipäin. Osu pöytään. No ei kyllä osunut. Ei osunut. Ei osunut. Se oli vahingontekoyritys. Oli ihan törkeä. Hei, 15-11. Ei okay. Ollut mikään laiton. Hei. 16-11. 19-20. En minä pidä noit yhtään missään. 16. Ei ole mikään 16. Ei mun lähde yhtäkkiä 3 pistettä. Miksei lähti? Hei, 27. Musta tuntuu, että tässä on kyllä molempien puolesta vähän kusetusta, mutta tota... Ei oo, kyllä. Mä oon voittanut tän jo 5 palloa siitä. 18-18. Mä olen voittanut tän 15-18. 18-18. Se oli äsken ja... 19-18 sulle. Okei. 19-18 mulle. Toimiston pääsiäismestaruus. Tää on nyt todellakin... Kevä! No niin pitkä tukka! Ai siitä! Totta on myllyttää. Voi sanoa, että kohta on niinku tivoli pystyssä. No eikö se oo jo? Täällä kyllä on melkein. 19-19. Niin, niin se nyt. Herrasmies säännö. A few moments later. Mä antaa viihdettä yleisölle. Mulle! Kato! Ja pisteet siellä. A few moments later. Hei! Ei, en enää koske tähän vailla. Rehtipeli. Oli, mutta tähän jäi kyllä hampaan koloon tää molemmin varmasti. Enemmän veikkaan niinku kalva, ettei päässyt edes pleikkaan. Niin, no toi, otetaan toi. Otetaan toi, toi käy. Oi, oi. Ei, näyttää muuten vähän Mikko Kousalla. Mä oon Mikko Kousan veli. Nyt, hei! Tiedätkö? Sä et ole tiedäkö, mitä kaikkea täältä toimittuu löytyy. Se on ihan hyvä vaan, kun ei kukaan tiedä, mitä kaikkea täältä löytyy. Olis oikeesti mennyt sähköön, kun mennään rikkiin ja tullaan pois. Mitä meillä? Kun jäi melkein ovi, kun se tuli ahdistelemaan, mä menin piiloon ja meni melkein toi sähköön, kun toi rikki ja tuli oikeutuun. Toi on muuten oikeesti, älä tuo sen, älä tuu sen kanssa. Mitä se ees on? Tule sen kanssa. Oikeesti, mun kahvit lähti, et tule tänne. Jaaha. Miksi toi on säilytetty? Mitä? Toi. Miksi tää on säilytetty? Niin. Ei, tää on siis tota minun tiivistä. No kun Nikita vähän kertoo toisin. Nikita, älä itse kertoo kaikkea. Jos on mehutiivistettä, niin maista. Ei kato, mulla on maa alle. Millä? Kaikkeet. Nää selitykset toimii. Ei nyt, kamera poikki. Miksi ihmeessä? Ai. No niin, Olli, tuu takaisin, ei tää pojan lopettaa tää. Tää on niin pakalle. Onks sä Olli siellä? Lähti himaa suoriin. Tuu Olli takaisin. Pitikö varmistaa? Mitä? Älä kuvaa ne. Okei, mä laitan pois kaveri. Ei oo, ei veikkaa nyt oikeastaan. Mä saan paniikkikohtauksen. Tuu se pullo! No niin, mä laitan. Hyvä. Hei semmonen, katos tuli joku juttu oikeesti mieleen. Hei, mä tiedän mitä siellä on, sun ei tarvi sitä ottaa sieltä. No niin, ei mitään. Lähden nyt yhtään tässä kuhen kanssa pelleille. No niin. Nyt veikkaa oikeesti jäi rattuu. Tää on ihan mahdotonta tää sun touhu. Tää on tommonen Tampereen teo. Niin, uskallanko nyt juoda tämän? No, en mä en uskalla juoda. Mi? Sä laitat sitä pusta tänne.
Kun Nikitakin virnuilee tuolla, täällä on jotain täällä. Ei oo mitään täällä. Hei! Hei! Älä liittiäks se presidenttikahvit ja kaikkee. Joo, jos mä oisin juonut tuolla. Mä oon mietin, että virnuileeko vai enkö virnuile. Oliks siellä vähän jotain? Saattaa olla jotain. Joo, mä oisin lähtenyt viettää pääsiäistä ja hirveä kummustus ja ripuli. Ei, mut usihan on maailman terveellisiä asia. Sitä voi siis nolla mikrobia, sinä vaan saatais se suolaa, siksi sitä ei kannata juoda. Tuossa on ollut ihan muminut tuolla niinku vittu puol vuotta. Niin, vielä parempi kato. Tää jäis ollu osa Keviniä sen jälkeen. Kiinni olisi käynyt sun sisällä sen jälkeen. Siis ihan hyvä sairasta, että mut yritettiin just myrkyttää tää. Tää on tätä. Tänne sä halusit töi. Niin, tää on. Tää on just tätä. Tän takia mä lähden tää. Niin nopea kuin pitäis. Nyt kaikki käy järkeä. Joo, Kevinin Kusta oli kaikki. Ja muitakin eritteitä. Niin on. Nyt oikeesti, mä en halua Miken tätä. Tää. Et halua jättää Miken pöydälle lojun, laitat sä mun kahviin. Ei oo laittanut sun kahviin. Tää vielä tuli. Nikolas, se on pakko saada Miikolla tammelta. Juu, Kusta kahvi. Tai, joo. Kusta kahvi. Oi. Toi on ihan niinku Dudsonin kamaa toi. No, niin. Oi, kun se tuli siellä. Pingis. Otetaanko pingis? Elä jaaks nyt Heikki. Mihin se kusi nyt edes meni? Mut me otetaan nyt ihan herrasmies sään. Kenen idea oli säilyttää Kevinin kusi? Kaikkia. Yhteen idea, tai se, noin. Me ei pelata ihan herrasmies sulle. Kyllä, todella, koska mä en osaa. Onks mä kapea pöytä? No kyllä, mä sanoisin, että tää on ihan keskiverto. Keskiverto pöytä? Joo, kyllä mä niinku tykkään, että on niinku vähän kapeampi ja pitkä. Se mä tykkään niinku sellaisesta. Sellaisesta, joo. Tää on nyt tällaista terapeuttista hommaa, paitsi silloin kun veikkaa pelaa. Mä vähän tommonen. Mikä tää nyt on tämmönen anti-punk club? Hei, mitä sä siitä T-series lätsä päässä? No mikä T-series? Donald Trump. Ei, kukaan ei oo täällä niinku korvaamaton. Et selkeästi pystytään korvaamaan ihan kenet tahansa. Joo, toi on siis täysin. Otta. Siis kenet vaan pystyy korvaamaan. Siis jopa Roni. Jos sä tuo semmonen oikeenlainen ja mä justi osaan ennakoida tän painovoiman tässä näin. Trickshot. No otetaas nyt vielä, jos saa vielä yhden kerran kokeilla. Niin. No mut eikö sekin niinku periaatteessa? Kyllä joo. Melkein osu kahvi ja nää pallot ei oo nyt ihan semmosia, me vaan ite tottunut pelaamaan. Niin, katos muuten oikeesti, otetaas yksi pallo. Oli, mä näytän. Vedätkö sä to? Mä näytän. Okei. Okay. Nyt. Herranjestas. Siis ei, se oli sunkaan ihan tiedäkö joku kunnolla. Ne on saanut olla jos siellä. Puoli ammattilaa. Mut otetaanpa yksi pallo, niin mä näytän Veikalle, mikä on lehmähäntä. Okei, okay, lehmähäntä. Oi, olipa mukava. Oli aika satisfying. Oikein ihana. Tuleeko sieltä nyt joku hemo heijari? Älä laita pillua. Miten se Mike teki sen? Minkä? Se on mahoton imito. Se on mahoton imito. Mikä tää nähnyt sen? Minkä? Kyllä se storista näin. Joo. Oliko se storissa asti? Joo. Mietin mikä jätkä julkaisi uutta musiikkia, mutta laittoi siihen. Comeback vuoden jälkeen. Pingisti joo. Kohta sun käärmettä päähän. Käärme on varmaan tuo ahdistunut. Älä mistä. Jopa mä oon, niin kyllä on käärme. Sä oot kyllä vähän käärme. Yhteiskuva. Ote vähän. Kyllä. Musta tuntuu, että nyt tää pingis riittäis. Mä laitan vielä yhden Elton Johnin täältä. Saakeli. Kerran vielä Teemu selän. Ei oo, että kertaa. Oi! Kyllä tois on urapaketti. Aivan uskomaton. Oi vitsi! Kyllä se... Paina kerran tuohon pöyvään kulumaan. No. Silmäkulma. Ja yksi. Mä en tiedä tällä kertaa, että mitä on tulossa. Ai et tiedä. Et. Viimeksi mitä esiin? Mä ainakin näin Nikitas Toonia, että se otti jotain elämää, niin se ei ollut mikään hyvä uutinen. Pelottaa todella paljon. Apua. Ai niin, mun piti syödä. Mitä siellä on? Okei. Tää tekstii ei oo hyvä. Varmasti saattaa sisältää tän elämää. Moro, se on Ara ja tää on nyt pakko tehdä, kun lupasin tulla tänne. Mä en tiedä, miten mä suostuin tähän. On pakko tehdä. Niin sä voit nähdä GoPro-vasa. Ensinnäkin iPhonein matsku näyttää paljon paremmat kuin GoPro-vasa. Niin näyttää, niin näyttää. GoPro-vasa on vaan se oma vibe, mikä on jollain tavalla ihan jees, mut sit näkee just se, että se on niin kuin GoPro. Se on murheton. Niin. Voi vaikuttaa just se. Tähän boksin takkeelle, kato boksiin. Morjesta vaan, mä oon Tirppa. Mä oon 23-vuotias K-Marketin myyjä Tampereelta. Ja kyllä mä oikeastaan muuta elämässä teemoin. Tätä tää on ahdistava. Uskallat kuitenkin tulla kattoo vielä. No just ja just. Tässä mä en sano mitään muuta kuin niinku, otat oikeesti lähellästi. Mä oon paikki tätä pois tulla, että täällä on joku niinku tarantella.
Tulee koskee sua kohtaisesti. Älä sano! Ja mistä sinulla sitä mä uskon, että missä on sen perse ja missä on sen pää ja missä on sen hampa? Se on levittäytynyt. Niinku... Älä niin! Levittäytynyt. Niin, Niklas, lukis. Varovasti saattaa sisältää jotain elävää. Okei. Okay. Mä oon Mitsuris, mä teen TikTokia, Snappia ja IG:seen tosi paljon sisältöä omasta elämästä. Mitkä fiilikset, kun kerrankin pysyy aikataulu? No, kerrankin hyvät fiilikset. Ettei stressaa enää. Näin otetaan seuraavia vieraita. Huuu! Mä oon Nuppu, mieltä TikTokia ja musaa. Kaveri. Joo, tää on mun brändinen. Sä oot suututtanut sitä silleen. Päästetään villipetovalloilleen katsomaan showta. Kuitenkin ollut katsomaan. Mikä? Käärme. Se tulee sieltä tällä hetkellä niitä luukuista. Nyt jännit. Viimeisiä fiiliksiä, kun vika otetaan. Jännittää! Tietenkin. Noni. Oh my god. Ei, älä tarkoittaa tollasia. Ei muuta kuin kädet. Herkästi ja varovasti. Tänne mennyt meistä kaikki kolme noudattelut sitä herkästi. Paitsi Ara ehkä vähän, mut muuta. Mä olin rauhallinen. Mä en käydä niistä. Mä haistan heinän. Heinän? Se on heinän, mutta alkaa kuulua taas sitä murinaa. Miltä tuntuu? Tuntuu. Tuntuu. Ei. Missä menee? Kelkaa se jotenkin tsekois ja alkaa sätkiä. Nikita on kyllä ihan vankaria tankaa. Ära on valmiiks, onks se karkuun? Älkää. Siis mä eilen ekaa kertaa ite koskaan. Käärmeeseen. Ja pelotti ihan sairaasti. No miksi se varmaan ymmärtää, kun... Miksi se oikein yhteystä onkaan oikeesti, kun... Se ei pelänne kaas yhtään ja se vaan piti sitä musta. Mä ootin etikäs niitä väsoista, on kylmät väreet ja ne hyviä kylmiä väreitä. Se on tietenkin toi semmonen, tiiäksä... Mut tääkin tiiäks tapas sua sentään? Ei, mutta tiiäksä olemassa... Ei tommonen voi olla hyvä, tommonen... Voi... Käärmeet on aina pahempi. Kaikista tiiäksä piirretis kaikista, niin käärme on se paha. Tässä on joku suuri mielikuva, tässä laitan pieneksi. Hei, mut ihmisethän on pahimpia. Se on kyllä totta. Mä en nyt pääse yli tästä. Mä ihan varmaan, että ei syö, kun mä alan nukkua, niin mä alan yhtä... Kyllä kannatti tulla, mutta kyllä mä oon vähän traumatisoitunut, mutta mä tuun ees kerrankin mukaan, kun pyydetään. Kyllä mä oon aina valmis kokeilemaan kaikkea, paitsi käärmeet käteen, mutta mitä vaan muut tulee, niin mä sanon kyllä, että se on pakko tehdä. Mut kiitos äijällekin, kun olit täällä niinku hoitaa hommia, ja kiitos Nikitalle, kun tekee tämmöstä. Se on hyvä, se on tärkeä rooli. Siinä on tulevaisuuden suuri tekijä tällä alalla ihan selvästi, ja nimi mieleen ja naamu mieleen. Kotiin ja kiitos. A few moments later. Näin. Mä jäin autoon, kun Brody ja Ihki lähti kauppaa. Käykää kattelee boksista Nikitan kaikki somet. Arttuun oli mukava tutustua. Hänenkin somea alhaalla ja sama Miksurissa, samoin Nuppuja. Ei pitäis muuta. Mä olin Nikolas Vuori ja kiitos kun katsoit tätä. Jos tykkäsit, panna ehdottomasti peukkuu, sit mä tiedän, että tämmöstä haluatte jatkossakin. Ja kesällä pitäis tulla aika hulluusetti, että ei siihen pitäis olla kuin parisen kuukautta. Jos sä haluat nähdä hulluusettiä hullumpaa kuin tää tähän asti, ja setti mitä tää nyt on, koska tää on aika leimii mun mielestä. Ja, niin tilaa tää kanava tuolta alhaalta tai tästä jostain vierestä. Tähän taas tulee joku hauska video, jota voit klikkaa ja mennä kattoo, joka on siis YouTuben sulle suosittelma. Kesästä tulee jännää. Moido!